Onpahan lumityöt taas tehty. Taas. Siis tänä talvella ekan kerran. No, kello on jo 4. Joo, mä ajattelin ottaa nyt ainakin tuon etuluukun tuolta pois. Se on kauhean kovaa niitattu. Siihen tuonne toisen puolen saranna on vähän jäykkä ja otan sen nyt ainakin pois. Silleen saranatapi irti siitä ja no niittaamalla. Etten ota sillä tavalla, ettei niitä saa enää takaisin, jos mieli muuttuu, mutta sen suhteen on kaikenlaisia variaatioita. Vielä osaa mitään sanoa, mutta joka tapauksessa sen pois tämän projektin ajaksi. Niin mä nappaan sen nyt ainakin tässä. Niin katsotaan sitten. Mitä tässä vielä tänään ehtisi? Mä en ahdasta tunnu mennä. Eipä rälläkkä, mä hukkasin. Nyt täytyy ottaa tuo vinku siihen sitten. Vinku. Tällä sitten. Jää vähän löyseksi toi. Tää on tosi hankala.
Aposta. Oho, se on siellä. Ihan tiivistikin. Joo, sit mä otan noin katkenneet pultinpätket tuosta pois. Ei revi itteensä sitten niin. Tuossa on noita neidinpätkiä vielä.
siinä on tämmönen kissankoppi. Mikä sinne jotain saa aina talletettua. Joku tuolla on kalvannut seinää tota joskus. Se on tuonne pohjapeltikin vielä. Täytyy jossain vaiheessa kurkata sinnekin. Joo, tuossa on ollut kaukohallintalaitteet aikaisemmin joskus sitten. Joo. Seuraavaksi ottaa toi vanha tuuliaseen kiinnitysjuttu irti. En tiedä, laitetaanko se takaisin tuonne maalauksen ajaksi ja hionan ajaksi on kyllä hyvä ottaa pois. On kyllä meillä siihen kaikenlaisia ajatuksia, mutta kyllä se nyt napataan vaan pois sitä. Se melkein täytyy nyt katsoa millä konstilla, otanko mä sen poraamalla vai. Mut joo, se on seuraava homma. Eipä sinne varmaan pitää kuvattavaa ole. Hidasta tylsää puuhaa. Ikkunakaaret irti. Puolilasi. Vaikka ei olekaan lasia. Siitä täytyy kans noin kätisköhän ne lyömällä tuosta pois. Ei taida. Näköjään hiottu pinnan kanssa tasaan, sit se varmaan lähtee.
Joo. Toi nyt on tossa taas kovassa, mutta... Tuolla puolella sitten sama juttu. Sitten taas katsotaan mitä tämän jälkeen. Joo, tätä perää tässä olen rapsutellut ja vähän tätä sivuakin tästä. En mä nyt sitten vielä enempää innostunut irrottelemaan, että jos vaikka huomenna sitten nämä ainakin tuosta. Ja... joo. Tänään varmaan vähän tää on vähän huilin kannalta loppuilta. Maalinpoistoainetta tuolla voisi vielä laittaa sitten. Ui siinä sitten vuorokauden.